Moikka. Mä oon vuoden alusta lähtien miettinyt, silloin kun mä rupesin kanavaa tekemään, että mä haluan tehdä näistä Japanin autoista semmoista esittelyvideoa kautta testivideosarjaa. Eli tuoda vähän niin kuin avata sillä vähän syvemmin kyseistä automallia, merkkiä. Eli jos meillä olisi vaikka nyt Toyota BB, niin mä haluan tuoda sen niin kuin ominaisuudet esillä, että mihin se on käytännöllinen auto ja minkälainen se on. Että jos teitä katsoja ei yhtään kiinnostaa nähdä sen tyylisiä videoita. Ja mulle tänään tosiaan, mulla on ensimmäisenä tässä testissä tää Mitsubishi Lanceri Evo 9 farkkumalli. Tarkoitus olisi tuoda tän auto-ominaisuudet esille, minkälainen tää sisältä, minkälainen ulkoota ja mitä eroi näistä tyyliin on johonkin malliin verrattuna, mitä nyt tuleekaan mieleen. Mä koitan tehdä omalla tyylillä, omalla meiningillä. Ja katsotaan, tykkäättekö te? Voitte laittaa siis sitä kommenttia alas. Ja mä JDM Outletilta saan lainaa kalustoa tätä varten. Eli voitte käydä katsoa niiden nettisivuilta malleja. Voitte kommenttia sieltä valikoida jonkun seuraavan auton, minkä mä mahdollisesti sitten voisin ensi kerralla ottaa koeajoon ja tehdä siitä jonkinnäköistä testiä. Eli jos haluat nähdä kubeen vähän laajemmin, laita kommenttia, niin sitten katsotaan, että mikä sieltä on sitten seuraava peli. Ja tarkoitus on kumminkin tuoda näitä kaiken näköisiä vehkeitä tässä ajan kanssa sitten esillä. Tämä on eka kerta ja katsotaan minkälainen tässä tulee. Joo, käydään nyt nopea pyörähtää tuolla Jeren luona. Eli tosiaan Jerellä on ollut kans tämmönen farkku Evo 9 aikaisemmin. Ja käydään katsoa, mikä meininki siellä on ja mitkä sen kommentit on tästä kyseisestä mallista kautta autosta. Sillä on kumminkin kokemusta tästä aikaisemmin. Tultiin Jeren luona käymään ja Jere, kerro meille vähän sun mielipiteet kyseisestä mallista, koska sulla on joskus aikaisemmin ollut tällainen. Onko sulla jotain hyviä ja huonoja puolia? No pari vuotta sitten myytiin tismalleen samanlainen tosi valkoisen värinen ja kova kaipuu on vieläkin, että vähän ehkä tiloilta kävi pieneksi meille koira ja pari muksua, niin ei ehkä ollut se optimaalisin kooltaan, mutta todella katseita kääntävä ja huomiota herättävä auto, että semmonen, ketä haluaa yhdistää tuommoisen perheauton ja tehokkaan auton, niin tosi hyvä valinta. Ajettavuus tällä autolla on tosi hyvä. Tässä on oikeasti tällaiseen farmariautoon, mitä voisi luulla perheautoksi, niin kuin helvetin hyvin voimaa. Tää liikahtaa yllättävän hyvin. Yllätti niinku ihan kokonaan meikäläisen. Mä en osannut olettaa, että tämmönen lähtee näin hyvin. Ja kyllä sitä rupee miettimään, että kyllä se Breviskin pitäisi pikkuhiljaa ahtaa, että saisi vähän samanlaista fiilistä. Mut hyvin on tilaa. Mä oon pitkä kaveri. Tässä on niinku jalat mahtuu olet paljon suoremmas, jos esimerkiksi verrataan taas omaa Brevikseen, niin siinä ei ole taas näin paljon tilaa jaloille. Tästä ei ole mitään muuta kuin kehuttavaa. Mä tykkään tosi paljon ja yllä tinkakin varmaan ihan huolella. Ei osannut yhtään odottaa tällaisesta Mitsusta lähtee. Voi vaan näin paljon. Siinä on tosiaan öljylämpötilamittaria, vedenlämpötilamittaria, ahtopainemittaria. Sitten on toi Ralliartin mittaristo, 145 tonnia kilometreitä alla. Sitten meillä on tosiaan soitinta tossa ja sitten puhaltimen ja ilmastoinnin säätönupit. Ja tässä ei tosiaan mitään sen ihmeempää niinku
ylimääräistä ole. Ja eikä mun mielestä tähän autoon kuulukaan olla mitään ihmeellisempää. Tää on just näillä tarpeilla, mitä tämmönen auto vaatii. Ja tosiaan Recaron kuppipenkit tai tällaiset puolikupit, miksikä näitä nyt sanotaan. Näitä todennäköisesti olikohan joku 500 kappaletta valmistettu manuaaliaskella näitä farkkuja. Ja mitäs ihmeempää, takapenkit. Hyvin on tilaa meikäläisen takana kans. On tämmöset puolnahkapenkit. Ja istuin on tossa ja myös edessä istuvalla hyvin tossa jalkatilaa. Ei oo polvet kurkussa. Takakontti on suht tilava. Mahtuu lastenrattaat ja sun muuta. Tässä on blitzi säädettävä alustasarja. Tosta on jäykkyyssäädöt. Ruuhka-aikaa tässä ei oikein mitään muuta kuin vedetään hissukseen toisten autojen perässä, mutta kyllä tää niinku... Aika hyvin lähtee. Kyllä tällaisella kelpaa ajella. Tää on harvinainen peli on kyseessä. Näitä ei ihan joka puolella tuu vastaan. Auto oli mulla nyt päivän lainassa. Mä vien tän nyt takaisin JDM Outletille. Otan oman Lancerin sieltä, minkä mä sain sitten tässä ihan pari päivää sitten itselleni. Kyllä tässä tosiaan huomaa sen eron siihen normilanseriin, mikä meikäläisellä on. Siinä ei ole tätä Evon keulaa, ei ole niitä pullistuksia. Ja sun muuta sisustakin on ihan erilainen. Siinä ei kauheasti tehoa, jos verrataan tähän. Se on kyllä aika laiska tähän nähden, että kyllä toi ahdin tekee ihmeitä. Ja niin. Aika paljon on eroja näissä, kuten monissa muissakin merkeissä niissä malleissa. Mä voin ottaa ihan pienen videopätkän, kun mä tohon autolle pääsen, niin näkee sen eron, että miten ne eroo toisistaan. Vedän siihen vierekkäin, niin näkee vähän. Jos tästä autosta haluaa jotain lisätietoa lueskella, enemmän kuvia, niin kattokaa JDM Outletin sivuilta, sieltä löytyy aika paljon kuvia tästä kyseisestä autosta ja enemmän tietoa varusteista, jos niin kuin kiinnostusta sen suhteen on. 2-litrainen turbokone tosiaan kyseessä ja hevosvoimia 280 ilmoitettu. Tosi pirteä tota autoon, lähtee tosi hyvin. Tää manuaalilla käyttö kanssa ei ole mikään niinku mahoton. Mä oon viimeksi varmaan 5 tai 6 vuotta sitten kokeillut manuaalilla ajoa. Ja nyt taas sit uudestaan, niin tää on ihan luontevaa. Automaatilla kun on ajanut, niin ei siinä sen ihmeempää niinku oo. Kaavahan on periaatteessa ihan täysin sama ja tää jaksaa niinku vetää joka vaihteella. Tää vajaa 300 on kyllä enemmän kuin tarpeeksi tällaisessa autossa. Tää on tämmönen perhetyylinen farkku. Ulospäin ei välttämättä edes huomaa kautta tajuu, että tässä on enemmän mahdollisuuksia. Tai sillä, että tässä on niinku voimaa.